Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä videolla testissä 6 mekaanista näppäimistöä. Viime vuoden loppu oli niin kiireinen, että näitä näppäimistöjä kertyi nurkkiin, joten testataan ne pois jaloista kaikki kerralla tällä videolla. Meillä on tässä 3 täyskokoista näppäimistöä. Asuksen ROG Strix Scope RX, verkkokauppa Comin Black Storm Mech 2020 ja MSIN Vigor GK50 Low Profile. Sitten 3 TKL eli tenkeylesnäppäimistöä ilman numpädiä, Razerin Huntsman Tournament Edition, Logitechin Pro X ja Asuksen ROG Strix Scope TKL Deluxe. Esitellään jokaisen näppäimistön ominaisuudet, kytkimet ja näppäinhatut yksitellen. Sekä testataan jokaisella näppäimistöllä kirjoittamistuntumaa sekä minkälainen ääni lähtee kirjoittaessa. Asuksen FPS-pelaamiseen suunnattu ja lineaarisilla heidän omilla optisilla kytkimillä varustettu ROG Strix Scope RX-näppäimistö. Ja tällä hinta 120€. Joo, tosiaan täyskokoinen näppäimistö. Tässä on alumiinilevy näppäinhattujen alapuolella. Ja tämä näppäimistö on itse asiassa IP56 suojattu, joka tarkoittaa, että tämä on pölyltä ja voimakkailta vesiroiskeilta suojattu. Ei nyt varmaan kannata kaataa tähän lasillista vettä, mutta ehkä suojaa pienemmiltä vesivahingoilta. Erikoisuutena tässä näppäimistössä on iso kontrolli täällä alakulmassa ja ainoastaan tämmöinen pieni Windows-näppäin. Tarkoitettu noihin FPS-peleihin, on se sitten hiipiminen tai kyykkyyn meneminen, niin siihen ainakin sormi osuu. Sitten toinen täällä on tämmöinen Silent-kytkin, jonka avulla saadaan äänet pois päältä ja kaikki sovellukset pienennettyä ruudulta. Kuten näkyy, näppäimistö on RGB-valaistu ja jokainen näppäin vielä pystytään valaisemaan erikseen. Pohjasta löytyy säädettävät jalat, yksi asento. Täällä on tämmöiset pienet kumitassut pitämään näppäimistöä paikoillaan, muovinen pohja. Sitten tää johto. Tää on tämmönen, tää ei ole punottu, vaan tää on tämmöstä todella paksua, ei niin kauhean hyvin taipuvaa, jämäkkää muovipäällysteistä johtoa. Ja sitten täältä löytyy vielä yksi USB pass-through, eli saadaan USB-liitäntä tähän näppäimistöön ja vaikka muistitikku tai joku kiinni sinne. Näppäimistössä on Asuksen omat optiset ROG RX-kytkimet. Nämä on tässä näppäimistössä lineaariset, vaatii 45 gramman painamisen kytkeytyäkseen. Kytkeytymispiste on 1,5 mm ja vaatii 55 grammaa kokonaisuudessaan, että painetaan tämä kytkin pohjaan. Kyseessä on siis optiset kytkimet, eli täällä sisällä ei ole mitään mekanismia, joka kytkeytyisi. Optisen kytkimen hyöty on se, että se kytkeytyy muutamiin millisekunteihin nopeammin kuin perinteinen mekaaninen kytkin. Tässä on tosiaan tämä jalka eli stemmi todellakin erilainen mitä esimerkiksi Zerryn kytkimissä, eli näppäinhatut ei ole yhteen sopivia. Tässä on tämmöinen todella isokokoinen ja 4 kohdasta tämä näppäinhattu kiinni tuossa jalassa, eli nämä näppäinhatut, kyllä nyt vähän toi heiluu, mutta aika tasaisesti saa painettua alas. Ja täällä on tosiaan keskellä tätä jalkaa RGB-valaistus. Näppäinhatut on ABS-muovia, kuten näkyy, maalattu ja kaiverrettu tänne kylkeen ja päälle nämä kirjaimet ja merkinnät. Asuksen ROG Strix Scope RX, Asuksen omilla optisilla ROG RX-kytkimillä. Täyskokoinen näppäimistö ja nämä nyt oli lineaariset kytkimet ja samanlaiset speksit suurin piirtein kuin punaisis Zerry MX:n kytkimissä. Ei muuta kuin minuutin kirjoitustesti näillä ROG RX-kytkimillä. -84 sanaa minuutissa, eli meikäläiseltä perustason suorittamista vähän tuli itse asiassa virheitä tonne mukaan ja joukkoon, mutta joo, kytkinten, näppäinten tuntuma, semmonen, ei nyt muhjunen, mutta aika pehmeä. Ja jonkun verran pitää ääntä, backspace, shifti nyt varsinkin aika kolinaa, mutta joo, ei hiljaisimmasta päästä tää näppäimistö kirjoittamiseen. Peruslineaarista tuntumaa ja
mieluummin pehmeä kuin muhjune. Ei kuitenkaan missään nimessä mitenkään terävä. Sitten Counter-Strikea näillä ROG RX-kytkimillä. Pelaamiseen aika peruslineaariset, sama tämmönen vähän pehmeä muhjunen tuntuma, mitä tuossa kirjoittaessakin. Ei nyt ehkä äänekkäimmästä päästä. Tästä isokokoisesta kontrollista nyt ei ainakaan voi ohi painaa. En mä nyt tiedä, onko se hirveä ongelma tavallisen kokoisella kontrollillakaan. Verkkokauppa.comin oman Blackstorm-brändin MEC 2020 mekaaninen näppäimistö. Hinta vain 29,90 €. Eli todella edullinen hinta täyskokoisesta mekaanisesta näppäimistöstä. Ja tässä käytössä Outemun lineaariset punaiset kytkimet. Sitten verkkokauppa.comin Blackstorm MEC 2020. Ja hinta on tosiaan niin alhainen, että tästä on jo lähtökohtaisesti vaikea lähteä mitään valittamaan. Täyskokoinen näppäimistö, kuten kuvasta näkyy, niin punainen taustavalaistus, joka on säädettävissä sitten himmeämmäksi tai pois päältä. Kytkimet on Outemun lineaariset punaiset, 47 gramman painallusvoima kytkeytymiseen, kytkentäpiste 2,1 mm, eli tuommoiset punaiset Cherry MX-kloonit. Hämmentävin yksityiskohta on ehkä nämä näppäinhatut, eli vaikka tämä näppäimistön hinta on alle 30 €, niin nämä ei ole vaan maalattua ABS-muovia, vaan nämä on kaksoisruiskuvaletut. Eli tässä on ulompikerros tämmöistä mustaa muovia ja sisällä toi näppäimen merkintä on saatu aikaiseksi tuolla valkoisella muovikerroksella. Ja siitä syystä, että ei tämä muovi ole maalattua, niin tämä ei ole myöskään semmoista kiiltävää ja se maali lohkeilisi pois siitä. Näppäimistön takapuolelta löytyy sitten säädettävät jalat. Kaksi pykälää, korkeuspykälää näissä. Johto on kiinteästi tuossa paikoillaan, ei ole punottu, vaan ihan tämmöinen perinteinen muovijohto. Ei ole mitään USB pass-through läpivientiä tässä näppäimistössä. Täällä on nurkissa pienet kumipalaset, jotka pitää näppäimistön paikallaan. Tässä pohjassa on myös tämmöinen kaapelikouru, jolla tämän johdon saa vedettyä joko oikealle tai vasemmalle. Eikä oikeastaan mitään muitakaan hienouksia, mutta toisaalta tämän hintaisessa mekaanisessa näppäimistössä niitä ei edes voi odottaa. Vaan tässä on yksinkertaisesti edulliseen hintaan mekaaninen näppäimistö. Blackstorm MEC 2020 kirjoitustesti. -85 sanaa minuutissa alle 30 € hintaisella Blackstormilla. Kirjoitustuntuma. Ei mitään ihmeempää. Ehkä mä jopa sanoisin positiivisena. Enteri ja pyyhkimisnäppäin backspace. Space. Ei rämise mitenkään, vaan yllättävän pehmeä ja pehmeän tuntunut ääni niissäkin. Kirjoitustuntuma on peruspunaisten lineaaristen kytkinten tuntune. Kytkimet ei hankaa mitenkään ihmeellisesti. Erittäin, sanotaanko näin, että erittäin hyvän tuntuneen näppäimistö 30 € hintaiseksi. Pelitesti. Ei ole ihan niin pehmeän kautta muhjunen, mitä toi ROG RX-optiset kytkimet. Vähän terävämpi. Terävämpi tuntuma näissä. Lineaarinen terävä tuntuma. Mitä? No, takana. Semmonen oli Blackstorm MEC 2020 Counter-Strikeissa. Vähän terävämpi tuntuma. Peruslineaaristen punaisten tuntuma. Ei ehkä ihan yhtä pehmeä muhjunen, mitä tuossa ROG RX-optisissa kytkimissä, joka voi olla ihan hyväkin asia. Mä itse ehkä tykkään enemmän tämmöstä vähän terävämmästä tuntumasta. Ei mikään kauhean äänekäs näppäimistö tämäkään. MSI:n matalaprofiilinen Vigor GK50 Low Profile
mekaaninen näppäimistö ja tässä käytössä Kailin valkoiset low-profile-kytkimet. Tällä näppäimistöllä hintaa 100 euroa. Vigor GK50 low-profile, tosiaan matalaprofiilinen runko, matalaprofiilikytkimet ja matalaprofiiliset näppäinhatut. Näppäinhattujen alapuolella tässä on alumiininen levy ja kyseessähän on tosiaan ehkä pelinäppäimistöksi brändätty näppäimistö, mutta sitten samaan aikaan tässä on ehkä vähän hämmentävästi klikkaavat kytkimet, jotka nyt on ensisijaisesti suunnattu ehkä kirjoittamiseen. Kytkimet on Kailin low profile white kytkimet, eli tuntopisteelliset ja klikkaavat. Vaatii 50 gramman painallusvoiman ja kytkentäpiste on 1,5 mm ja koko liikerata on 3 mm ja pohjaamiseen vaaditaan 60 gramman painallusvoima. Näppäinhatut on maalattua ABS-muovia, mutta nämä on hieman poikkeuksellisia, on tämmöiset 8-kulmaset ja omalla tavallaan profiloidut näppäinhatut. Kiinnitys sopii tosiaan ainoastaan näihin Kailin matalaprofiilisiin kytkimiin. Kuten kuvasta näkyy, niin massiivisesti RGB-valaistu tämä näppäimistö ja täältä löytyy sitten eri värivaihtoehtoja ja valot saadaan kokonaan pois päältä tai eri efektejä ja saadaan kirkkauttakin säädettyä. Pohjasta keskeltä löytyy USB-kaapeli, joka on kiinteästi kiinni, kaapeli on punottu ja nurkista löytyy säätöjalat yksiportaiset. Sitten täällä on vielä kumitassut, joilla näppäimistö pysyy paikoillaan. Sitten MSI:n Vigor GK50 low profile näppäimistö. Ja nyt on varmasti tuntumaltaan sit erilainen Kailin valkoiset low profile kytkimet, klikkaavat ja tuntopisteelliset. Kaksi edellistä oli tuossa punaisilla lineaarisilla kytkimillä, joten ei muuta kuin ensin kirjoitustesti, minuutti. Sanaa minuutissa. Pakko sanoa, että on erittäin hyvä kirjoitustuntuma näissä Kailin valkoisissa klikkaavissa tuntopisteellisissä low profile kytkimissä. Ja nämä low profile näppäinhatutkin itse asiassa vielä jotenkin tukee sitä tuntumaa. Eli vaikka on ehkä kyseessä pelinäppäimistö, niin nämä klikkaavat kytkimet kyllä tuohon kirjoittamiseen sopii ainakin todella hyvin ja ensisijaisesti. Sitten Vigor GK50 low profile klikkaavilla kytkimillä pelaamaan ja heti varmaan kuulee, että ääntä lähtee ainakin ihan eri lailla. Kyllä tämä klikkaus vaan tästä läpi puskee tästä pelaatesta. Ehkä nämä low profile kytkimet ja tämä pelaaminen, niin tässä ei saa kyllä tähän liikkumiseen semmoista ensi alkuun ainakaan järkevän tuntumaa. Joo, nämä low profile klikkaavat kytkimet, niin pelikäyttöön ei tunnu sitten taas tosiaan niin hyvältä kuin tuohon kirjoittamiseen. Jotenkin tämä tosi lyhyt liikerata tässä, niin nämä sitten tosiaan on koko aika nämä napit pohjassa, eli näitä ei pysty jättämään sillä lailla puoliväliin, vaan nämä on koko aika pohjassa. Tämä tuntuu sillä lailla, että sä painat itse asiassa sitä näppäimistön pohjaa koko aika, ja se jopa tuntuu vähän rasittavan noita sormenpäitä pelaatessa. Eli kirjoittamiseen erinomainen kokemus, pelaamiseen ei oikein soveltuva kokemus. Razerin Huntsman Tournament Edition näppäimistö, hinta 150 euroa. Iso näppäinasettelu, mutta valitettavasti ei pohjoismaalainen, eli ei ääkkösiä. Tästä versiosta löytyy 60% mini ja sitten löytyy full size Huntsmani, joista löytyy sitten ääkkösetkin. Ja tämä näppäimistö pelaamiseen suunnattu ja Razerin omilla optisilla kytkimillä. Huntsman Tournament Edition, alumiinilevy tässä näppäinhattujen alapuolella, numpedi tosiaan puuttuu. Iso näppäinasettelu, mutta pohjoismaalainen layoutti puuttuu, eli ääkköset. Kytkimet on Razerin omat, optiset, lineaariset kytkimet,
Eli 40 gramman painallusvoima vaatii kytkeytyäkseen. Kytkentäpiste on 1 millimetrissä ja liikerata on 3,5 millimetriä. Ja pohjaaminen vaatii 60 gramman painalluksen. Ja kuten niissä asuksenkin optisissa kytkimissä, niin täällä ei sisällä ole mitään mekaniikkaa, mikä kytkisi tämän näppäimen, vaan täällä kytkimen sisällä on valo, joka kytkeytyy, kun tätä näppäintä painetaan tarpeeksi alaspäin. Näppäinhatut on PBT-muovia ja nämä on kaksoisruiskuvaletut. Näppäimistö on RGB-valaistu. Valaistusta pystyy säätämään tuolla raserin omalla ohjelmistolla, joka ehkä vähän ärsyttävästi pomppaa tuohon tietokoneen näytölle ja kysyy asennusta, kun tämän näppäimistön kytkee kiinni tietokoneeseen. Pohjassa on irrotettava Type-C USB-kaapeli ja kaapeli on punottu. Lisäksi löytyy sitten kaksiportaiset säädettävät jalat. Nurkissa on kumitassut, joilla näppäimistö pysyy paikoillaan. No niin, sieltä hyppäs heti ruudulle toi raserin ohjelmiston asennuskysely. Aina kun tämän näppäimistön iskee kiinni uuteen koneeseen, niin se kysyy sitä. Voi olla joidenkin mielestä ärsyttävää, jos ei halua tätä asentaa. Mutta sitten kirjoitustestin pariin. Ja ei ollut nyt pohjoismaalainen näppäinasettelu iso sentään, mutta enköhän mä ihan hyvin tämän kanssa pärjää. Eli minuutti ja raserin optiset kytkimet, lineaariset ja PBT-näppäinhatut. Sanaa minuutissa ja kirjoittaminen oli itse asiassa aika mukavaa. Tää on äänekkään muovinen tää kirjoitusääni, mut tuntuma on yllättävän pehmeä ja tässä on tosiaan 1 mm kytkeytymispiste ja se on se optinen, joten se ottaa aika herkästi ton kytkennän. Nää Shifti ja Enteri, nämä paukkuu tosiaan todella kovaäänisesti. Ja Space, eli kovaääninen näppäimistö. Mutta kirjoitustuntuma, PBT-näppäinhatu tuntuu hyvältä. Aika kevyt on tämä kytkin, 40 grammaa, eli jopa vähän kevyempi kuin Cherryn punaiset MX:t. Kova ääninen, mutta ihan miellyttävä kirjoittaa. Ja näissä ei ole mitenkään muhjunen tuntuma. Aika sopiva. Ei liian hankaava tai terävä, mutta ei liian pehmeä. Aika hyvä. Sitten Razerin Huntsman Tournament Edition ja Counter-Strike. Osumiseen tämä nyt ei ainakaan auta. Keskitytään sitten tässä video näihin näppäimiin eikä mun pelisuorituksiin. Joo. Razerin lineaariset optiset kytkimet. Päällimmäinen fiilis pelaamisestakin. Aika kolina kuuluu kyllä tässäkin. Näit kun hakkaa. Eli tämmönen kolinamainen, mut tuntumaltaan nämä on kyllä ihan hyvät. Lineaariset, 1 millin kytkeytymispiste, 40 grammaa kytkentään ja aika kevyesti menee. 3,5 milliä oli pohjaaminen, eli kyllä aika helposti menee pohjaankin, sit se on niin lyhyt se liikerata, mut äänekäs, ihan hyvä tuntuma. Napakka, ei liian pehmeä, ei liian terävä. Logitechin Tenkeyless Pro X-näppäimistö ja tässä käytössä Logitechin omat siniset MX-kytkimet. Hinta näppäimistöllä 150 euroa ja erikoisuutena tässä, että tähän saa vaihdettua kytkimet, jotka voi ostaa 50 erikseen. Meillä on tässä nyt ruskeat tuntopisteelliset kytkimet ja myynnissä on myös punaisia lineaarisia kytkimiä, jotka voi sitten halutessa vaihtaa tähän runkoon paikoilleen. Logitechin Tenkeyless Pro X-näppäimistössä muovinen runko. Täältä ylänurkasta löytyy kaksi näppäintä. Tästä saa valaistuksen pois päältä ja tästä saa pelitilan käyttöön, joka kytkee pois käytöstä muun muassa Windows-näppäimen.
Käytössä on Logitechin omat GX-kytkimet, jotka on hyvin vastaavat kuin Cherryn MX-kytkimet. Tässä näppäimistössä on nyt käytössä siniset klikkaavat kytkimet. Vaatii 50 gramman painallusvoiman ja näissä 2 millissä kytkentäpiste ja kokonaisuudessa on 3,7 millin liikerataa. Erikoisuus näissä kytkimissä on sitten se, että ne on vaihdettavat. Ja näitä voi ostaa sitten erikseen ruskeita tai punaisia lineaarisia kytkimiä. Nämä maksaa 50 euroa per kytkin setti. Ja täältä löytyy nyt sitten kaikki kytkimet vaihdettavaksi. Näppäinhatut on perusmaalattua ABS-muovia. Kytkinten vaihtaminen onnistuu melko helposti tällä mukana toimitettavalla työkalulla. Tämä pistetään vaan tonne kytkimen alle ja vedetään kytkin irti. Täällä näkyy, että piirilevyllä on tommoset hot swap-kannat kytkimille. Ja kytkinpinnit alaspäin painetaan uusi kytkin helposti paikoilleen. Runko maksaa 150 euroa, eli itsessään jo melko kallis näppäimistö. Kytkinsetti päälle 50 euroa lisää. No, ainakin on käyttäjällä mahdollisuus valita haluamansa kytkimet ja vaihtaa niitä käytön aikana. Päädystä löytyy irrotettava punottu USB-kaapeli mikro-USB-liitännällä. Pohjassa 2-portaiset jalat sekä isokokoiset tukevat kumitassut pitämään näppäimistöä paikoillaan. Näppäimistö on RGB-valaistu ja valaistusta pystytään säätämään erikseen ohjelmallisesti. Sitten Logitechin Pro X ja tässä nyt on asennettuna lähtökohtaisesti siniset kytkimet, mutta on myös vaihdettavissa punaiset tai ruskeet. 50 euron hinta, jos haluaa ostaa uudet kytkimet tähän näin. Ehkä nyt niitä ei tule vaihdeltua sillä lailla. Nyt mä kirjoitan ja nämä kytkimet, nyt mä pelaan, niin nämä kytkimet vaan ehkä pidempi jaksoisesti kuitenkin niitä kytkimiä täytyy käyttää. Nyt on tosiaan siniset kytkimet käytössä, hyvin Cherry MX:n sinisiä vastaavat ja oletettavasti kirjoittamiseen hyvät, mutta ehkä pelaamisessa ei niin hyvät. Mut joo, vedetään kirjoitustesti käyntiin. Huhhuh, 94 sanaa minuutissa. Siniset Logitechin MX-kytkimet. Tuloskin kertoo, tuntuu kyllä todella hyvältä ja vaivattomalta kirjoittaessa. Ja verrattuna noihin Cherryn sinisiin, niin no hyvin lähellä sitä, mutta täältäkin kuuluu aikamoinen tommonen jousen helinä sisältä. En mä nyt oikein voi muut sanoa kuin, että tulos puhukoon puolestaan. Sinisillä on hyvä kirjoittaa. Näissä on ehkä vähän semmoinen jotenkin terävämpi toi klikkausääni, mutta sitten taas toi jousikin tuntuu jotenkin helisevä enemmän. Vähän erilainen, tai siis hyvin samanlainen kuin Cherryn siniset, ehkä jotain pieniä tuntumaeroja, mutta tosi kova tulos. Sitten Logitechin Pro X, siniset kytkimet ja pelitesti. Näihin tää naksuminen nyt ei ehkä sovi parhaiten. Joo, ehkä nyt sanon sitten, että sinisillä nyt on ärsyttävää ehkä se, että jokainen liikesuunta ja painallus, niin täytyy aina viedä sen tuntopisteen ja klikkauskohdan yli. Ja se on vielä siellä puolivälissä, että tätä täytyy painaa aika pitkälle tätä kytkintä, helposti pohjata koko ajan sitä kytkintä, niin vähän raskaan tuntuneen ja aikamoinen nakutus kuuluu tästä pelatessa. Et ei oo mun makuun pelatessa kyllä tää sininen kytkin siinä, missä kirjoittamiseen sit taas erinomainen. Asuksen FPS-pelaamiseen tarkoitettu ROG Strix Scope TKL Deluxe-näppäimistö, hinta 100 euroa. Ja tässä käytössä Cherryn MX Silent, eli tavallista hiljaisemmat kytkimet.
Asuksen ROG Strix Scope TKL Deluxessa, alumiinilevy täällä näppäinhattujen alla. Ja tää on suunnattu myös FPS-pelaamiseen, First Person Shooter-pelaamiseen, eli kontrolli täällä alanurkassa on isokokoinen, kyky menemiseen, hitaasti kävelemiseen. Ja täältä löytyy myös tää Stealth-nappi, joka minimoi kaikki ikkunat työpöydältä. Kytkiminä tässä Cherry MX:t ja tässä tapauksessa punaiset Silent-kytkimet. Eli kyseessä on lineaariset kytkimet, painallusvoima kytkeytymiseen 45 grammaa, 1,9 mm kytkentäpiste ja kokonaisliikerata 3,7 mm. Näppäinhatut maalattua ABS-muovia. Mukana toimitetaan keinonahkainen rannetuki, joka kiinnitetään tähän näppäimistöön magneetilla. Aika naisu. Pohjasta löytyy irrotettava USB-C-mallinen liitin ja USB-kaapeli on punottu. Sitten on lisäksi yksiportaiset säädettävät jalat nurkissa ja sitten löytyy isokokoiset kumitassut, joilla pysyy näppäimistö paikoillaan. Näppäimistö on RGB-valaistu ja täältä löytyy vielä täältä etuosasta tämmönen RGB-valolista. Sitten ROG Strix Scope TKL Deluxe. Ja isketään nyt, kun tässä mukana kerran tuli tämä magneettinen rannesuoja kiinni ja Cherry MX Silent kytkimet, kirjoitustesti, minuutti. Minuutti Cherry MX Silenteilla, lineaarisilla kytkimillä. Hyvä tulos näilläkin. Tuntuma on tosin vähän muhjunen. Mä sanoisin edes, että on pehmeä, vaan muhjunen. Mut sit taas näppäinten ääni on kyllä testijoukon hiljaisin, niin kuin ehkä nyt Cherryn Silent-kytkimiltä voi odottaa. Mitä mieltä Niko on? Onko... On se aika hiljainen, joo. Mutta hiljainen, mutta samaan aikaan sit se tuntuma on semmoinen muhjunen, mushy, pehmeä, ehkä enemmän muhjunen jopa, mitä näitä on kytkimiä tässä nyt testaillut. Eli kirjoittamiseen ei kyllä paras tuntuma, tulos oli hyvä. Sitten Counter-Strike-testi. Kuuntelis pelaates tätä ääntä. No, todella hiljaiset. Joo, mun piti oikein tarkistaa, että on mikki katkeena, kun ei tossa näkynyt mitään. Joo. Nyt tulee hyvä peli tulostakin. Noni. Joo. Täytyy sanoa nyt tosiaan, että siinä missä sitten kirjoittaessa ehkä oli vähän semmonen muhjunen tuntuma, niin pelaamisessa se muhjusuus ei tunnu ainakaan mun mielestä ihan niin paljon. Ja tää hiljaisuus on kyllä ihan, ei näitten nimi tosiaan ole turhaa, Silent. Eli on todella hiljaiset. Sopii varmastikin striimaamiseen tai tämmöiseen, jos täytyy mikkiä pitää auki, ettei tulisi nää näppäinäänet sieltä läpi. Ei niin terävä kuin normipunaiset lineaariset kytkimet, mut ei ehkä niin paljon haittaa pelaatessa tää muhjusuus, mitä kirjoittaessa. Semmoinen oli 6 mekaanisen näppäimistön megatesti. Ja näitä näppäimistöjä nyt ei tällä videolla ole tarkoitus vertailla suoraan keskenään toisiinsa, vaikka tässä nyt olikin 3 full size täyskokoista näppäimistöä ja 3 TKL tenkeyles näppäimistöä. Mutta ehkä voidaan nyt poimia täältä semmoisia muutamia huomioita, mitä tuli tuossa testauksen aikana esille. Eli ensimmäisenä voisin nostaa nyt tämän verkkokauppa.comin Blackstorm Mech 2020 näppäimistö, jonka hinta on tosiaan 29,90 €. Tämä oli perusvarma punaisilla lineaarisilla kytkimillä varustettu näppäimistö. Sopii kirjoittamiseen, sopii pelaamiseen ja hinta on todellakin kohdallaan. Eli tässä saa paljon näppäimistöä siihen rahaan. Sitten kirjoittamiseen tämä Logitechin Pro X nousi kyllä edukseen ja tulos oli huikea, yli 90 sanaa minuutissa.
Tykkään Serryn sinisistä, kuten on aikaisemmissa näppäimistövideoissa sanonut, ja tällä todellakin tulosta tuli. Tässä on Logitechin omat MX-siniset kytkimet, ja ne on melko lähellä sinisiä Serryjä, ehkä vähän terävämpi klikkausääni ja ehkä vähän helisevämpi jousi siellä sisällä, mutta tulosta tuli kirjoittaessa. Sitten pelaamisessa ehkä tämä Razerin Huntsman Tournament Edition oli sit kuitenkin parhaimman tuntunen siinä 1 mm päässä lineaarisilla optisilla kytkimillä. Kytkentäpiste, PPT-näppäinhatut tuntuu hyvältä, oli kuitenkin todella äänekäs niin kirjoittaessa kuin pelatessa. Ja sitten tämä Asuksen hiljaisilla Silent Cherry MX punaisilla kytkimillä varustettu näppäimistö oli kyllä poikkeuksellisen hiljainen sitten, kuten kytkimet jo nimestäkin kytkentin nimestäkin voi jo päätellä, mutta oli todella testijoukosta selkeästi hiljaisin. Ja jotta nyt käsitellään sitten kaikki näppäimistöt, niin tämä MSIn Vigor GK Low Profile, tässä oli tosiaan Kailin valkoiset Low Profile -kytkimet. Tämä on omalla tavallaan kirjoittamiseen myös miellyttävä kokemus. Ei ollut niin kova kirjoitustulos kuin tuolla Logitechillä, mutta kirjoittamiseen, vaikka tämä pelinäppäimistöksi onkin ehkä brändätty, niin kirjoittamiseen tämä Low Profile ja klikkaava kytkin soveltuu parhaiten. Pelaamiseen tätä mä en suosittele. Tämä tuntuu itse asiassa aika vaikealta pelata, koska tämä liikerata on näissä kytkimissä niin pieni tai lyhyt, niin nämä näppäimet koko aika, niin se tuntuu siltä, kun sä vaan painaisit koko aika näitä näppäimiä pohjaan ja pidät niitä pohjassa, vaikka yrität liikkua eri suuntiin. Ja sitten viimeisimpänä tämä Asuksen omilla optisilla kytkimillä varustettu näppäimistö. Siitä nyt ei ihan hirveästi mitään jäänyt mieleen. Kytkinten tuntuma oli semmoinen pehmeä, ei muhjunen, ei kovin terävä. Ei nyt ehkä kuitenkaan omaa makuun sit ollut nämä lineaariset kytkimet samantuntuiset kuin noi ihan vaikka Zerryn punaiset kytkimet. Tämmönen video tällä kertaa. Näppäimistöjä testattu kasapäin. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku. Ja jos suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanavalla. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Joka on varsin hämmentävä yksityiskohta miettien tämän näppäimistön 29 ja 90 sentin euron. Joka on varsin hämmentävä yksityiskohta miettien tämän näytönohjaimen. Näppäimistön näytönohjain.